Hyvää iltapäivää. Juuri saamamme tiedon mukaan pesäpallolähettiläs Pellinen on aloittamassa tiedotustilaisuuttaan Lähitapiola Kaakkois-Suomen henkilöstölle. Siirrytään tilaisuuteen. Herra toimitusjohtaja, arvon kenttämiehet, hyvät lähitapiolaiset. Vuosi sitten kokoonnuimme, taistelimme ja jätimme kaikkemme kentälle. Siitä alkoi odottaminen. Loppusyksy oli pitkä, talvi oli kylmä ja kevät oli sateinen. Mutta on kiva huomata, että juuri alkanut kesäkin on pian ohi ja koittaa jälleen se aika. Aika firmapesiksen. Lähitapiola Kaakkois-Suomi osallistuu jälleen Suomen kansallislajin tärkeimpään vuosittaiseen turnaukseen pesäysien järjestämään firmapesisturnaukseen. Joukkueemme tarvitsee sinua. Ei haittaa, vaikka et olisikaan osallistunut Superin itä-länsi-otteluun edes katsojana, sillä vain asenne ratkaisee. Ilmoittaudu minulle kesäkuun loppuun mennessä ja lähdetään hakemaan poika kotiin syyskuun alussa. Nyt on aika kaivaa räpylät varastoista ja nähdään kentällä.